Odota ihan hetki. Joo. Sitten niin tuo rahoitus, totta kai se rahoitus pitää saada laajemmalle pohjalle. Se on muuten aivan kohtuuttoman vaativa. Tuolla oli Saanko esittää vielä yhden kysymyksen, että meneekö tämä asia nyt oikein, että kun venäläiset saa ostaa Suomesta maata, mutta suomalaiset ei saa ostaa Venäjältä, eikö se pitäisi olla tasapuolista? Joo, ei mene oikein. Se on ymmärtääkseni lain väärää tulkintaa. Venäläisillä on annettu samat oikeudet kuin EU-kansalaisille. Ja ei pitäisi näin olla, että olisi epätasapaino. Annetaan toisten puhua välillä. Tamperelaisen veronmaksajan näkemys. No niin. Ensinnäkin mä nyt esitän tätä tilaisuutta kokonaisuudessaan, niin tässä kun on kritisoitu tätä toimintaa Suomessa, niin on unohdettu periaatteessa tietysti yksi asia, suomettuminen, joka nähdään näin jälkikäteen niin kuin negatiivisena asiana, vaikka se loppujen lopuksi minusta on kyllä positiivinen asia. Se oli ainoa mahdollisuus, joka antoi siis niin kuin Suomen selviytyä siitä tilanteesta, missä me oltiin sotilassaappaan alla, ja sieltä vain niin kuin sotilassaapasta nuolemalla niin voitiin elää. Mutta sitten voidaan tietysti kysyä, 10 sekuntia aikaa jatkaa tuosta. Mutta sitten tietysti oli se, että 91 vuoden jälkeen voidaan kysyä, että oliko se enää tarpeen olla tällä tavalla. Sitten tuosta ehdotuksesta, niin se on kerta kaikkiaan fantastinen ja kannatettava. Mä en pystynyt hahmottamaan tuota nimeä millään tavalla, mutta ajattelin ihan samaa asiaa ja sitten oli perusteltu hyvin pitkälle, hyvin tarkkaan, mitä mä en ollenkaan ajattelin. Kiitoksia. Onko muita puheenvuoroja? Ei. Tämä liittyy tähän Lenin museoon. Tälle edelliselle kysyjälle, tälle Rovalle. Niin siitä rahasta, koska on kuitenkin kysymys tässä museossa. Niin tämä 50 000 €, mikä kaupunginhallitus myönsi Lenin museolle, vaikka niin meidän valtuustoryhmällä, koska Olisiko vielä kysymyksiä? Näköjään hyvät tehosteet. Ole hyvä. Onko Lenin museon johtaja ja yleensä museo ottanut kantaa tähän hyvään ehdotukseen vielä? Lukekaa se Helsingin Sanomista, televisiosta ja Aamulehdestä. Hän lupasi tulla tänne, mutta nyt kun tämä paikka siirtyi ja me jouttiin siirtämään 2 tunnilla tämän aloittaminen, nythän tämä meni sekaisin, eli nyt hän olisi voinut tulla tänne. Mutta hän ilmoitti tänä aamuna, että hän on Helsingistä tulossa siihen aikaan, kun tämä tilaisuus on. Hän lupasi tulla. Talvitie, joka on Venäjän Suomi-seuran johtaja, niin ilmoitti kohteliaasti esteestä.